Turvallisuustutkinta sosiaali- ja terveydenhuollossa. Opitaan onnettomuuksista. Onnettomuustutkintakeskuksessa on sosiaali- ja terveydenhuollon tutkintahaara. Turvallisuustutkinnan tarkoituksena on yleisen turvallisuuden lisääminen. Mutta mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Kun sote-alalla tapahtuu vakava haitta- tai vaaratapahtuma, eli onnettomuus, OTKES voi käynnistää turvallisuustutkinnan. Ilmoitusvelvollisuus määräytyy turvallisuustutkintalaissa. Asiantuntijoista koostuva tutkintaryhmä selvittää tapahtumien kulun, kuulee osallisia ja analysoi aineistoja. Se selvittää olosuhteiden, henkilöiden, organisaatioiden sekä säädösten, ohjeiden ja käytäntöjen vaikutuksia tapahtumiin. Tavoitteena ei ole syyllisen etsiminen tai oikeudellisen vastuun kohdentaminen. Sen sijaan selvitetään, mitä tapahtuneesta voidaan oppia ja mitä voidaan jatkossa tehdä paremmin. Tutkinta on laajaa ja syvälle luotaavaa. Osallisten henkilötietoja ei paljasteta. Lopuksi OTKES laatii johtopäätösten pohjalta turvallisuussuosituksia, joiden avulla sote-alan turvallisuutta voidaan edistää ja vakavia tapahtumia ehkäistä. Tutkintaselostus julkaistaan ja suositusten toteutumista seurataan 10 vuotta. Näin edistetään kaikkien turvallisuutta.